Hei vaan kaikille ja sellainen pieni infoasia, eli no tänään ensinnäkin on striimi, tulkaa illalla katsomaan. En luultavasti kauhean kauan, koska kuitenkin lauantaina ja sunnuntaina taas töitä, eli ja sitten toinen asia, eli just näiden töiden takia niin mun videot saattaa vähän vähentyä, ettei tuu niin tiuhaa tahtia, kuten ootte jo varmaan huomannut. Mutta mä oon päättänyt, että viikonloppuisin mä uppaan sellaisen tunnin mittaisen MC-videon aina. Ja sunnuntaina tulee sitten jotain, mutta viikolla niin tulee aina joku sessio sitä mun pääprojektia, mikä nyt tällä hetkellä on se MV2. Elikkä luultavasti huomenna teille tulee MC-jakso, joka kestää tunnin. Mikä se mahtaa niistä sarjoista tulla? Näette sitten huomenna, mutta tosiaan illalla striimi ja tällä pieni infojuttu. Elikkä jees. Sitten vielä yksi juttu. Nimittäin tämä.